Ville Jalasto, eilen tultiin Liettuasta kotiin 2-0 voiton kerran. Mitkä fiilikset tänä aamuna täällä Soneralla? Totta kai hyvät fiilikset näin nukutun yön jälkeen ja hyvä tulos saatiin sieltä, se on hienoa. Mitä tapahtui? Ensimmäinen puoliaika oli vähän vastustajahallintaa ja toisella sitten klubi tuli kopista ihan toisenlaisena joukkoa. Mitä siellä kopissa tapahtui? Ei se nyt ihan hirveästi tapahtunut. Puhuttiin vähän, että yksinkertaista peliä. Pelätään pari vähän pidempää palloa ja pressataan niitä vähän ylempää ja pidetään joukkue kasassa ja se auttoi eilen. Mitkä oli tunnelmat siinä 16 minuutin kohdalla, kun tuli heti vastustajalle pilkku, jonka sitten onneksi Dene torjui? Onneksi torjui, se olisi ollut aika ikävä lähtökohta peli, jolla 1-0 tappio jo niin aikaisessa vaiheessa. Me oltiin vähän unessa siinä alussa. Onneksi me herättiin siitä sitten hiljalleen. Mitäs odotat ensi torstain pelitä täällä Soneralla? No, parempaa esitys meiltä varsinkin ekalla puolella. Totta kai me lähdetään se pelin voittamaan ja jatkoon.